Joo, uutta videota. Tänään olisi porrastreenipäivä Harjulla. Tervetuloa uuden videon pariin. Kilsaa verkattu. Sitten olisi koordinaatiot, sitten portaita, sitten rullauksia. Sitä mitä on ennenkin tehty Anteron treeneissä, mutta syksyllä useammin. Nyt kesällä, kun taitaa olla tuonne Harjulle ei pääse. Heillä oli kisat, en tiedä mitä siellä nyt olisi, jalkapallopeliä tai muuta. Niin sen takia tämmönen reeni. Koordinaatioissa. Polven nosto, pakarajuoksu, kuopasujuoksu, tämmöstä kevyttä hyppelyä. Sitten tuohon mäkeen loikan tyyppistä. Minkä mittaista, Antero? 30-40. Joo, kohtuu terävästi. Tarkoituksena suorittaa. Kymmenen kertaa. No. Jaksaa. Seuraava portaa tuolla noin odottamassa sitä kohti. No mennä vaan. Hep. Sä voit mennä tuohon ihan sen mennä. Sitten toisinpäin. Kyllä hän mennään sinne sitten. Muro. 21 oli nopea, mitä mä itse kellotin. Äsken oli 23. Äsken ei oo. Katsotaan, omalla kellolla ottaa, niin lähtee. Kyt 1.8. Joo, ihan tiukka. 162 syke. Sitten tähän suoralle loppurullauksia vielä tekemään Harjun portaiden jälkeen. Pystyn nyt kuvailemaan, tässä on niin porukkaa juoksemassa, mutta 10 kertaa 100 sen rullausvedot ja sitten loppuverryttely. Treeni tehtynä. Tallesin tuossa jo harjoituksen reilu 12 kilsaa juoksua. Yli 50 väliaikaa. Siinä oli verryttely 3 kilsaa, koordinaatiot, loikat, sitten porrasnousut 10 × 100 ja noin 3 kilsaa verryttelyä. Tämmönen oli päivän reeni tällä kertaa.